Pankki auttaa aina. No niin, kaikki on paikalla, niin aloitetaan lehdistötilaisuus. Liitto-lehdistä 2016. 1-0 Liitolle, jaksot 4-1. Aloitetaan pelijohtajien kommenteilla. Antti Yle-Saunamäki, Liiton pelijohtaja. Kerro vähän pelin kulusta. Joo, pelihän nyt oli tämmönen tyypillinen arvoottelu, mutta pikkasen vaan nopeampi versi. Niin 8-9-3 tilanteet niin kertoo aika kyllä yllättävänkin pieniä määrin päästä. Mutta ehkä tää pelin kuva oli semmoinen, että molemmat joukkueet halusivat pelata käytännössä, pyrkii pelaamaan kuin joukkueella, niin silloin se tulee aika väkisin, tulee tämmöisiä lyhyitä sisävuoroja, kun paljon semmoisia taitavia pelaajia, jotka tykkää paljon niin kuin viedä merkistä pelaajia eteenpäin, niin ne paloja tulee sitä aika äkkiäkin. Mutta tietenkin se, että meillä oli hyvä alkupeli ja tultiin tosi energisinä siihen ja saatiin nuo pari pinnaa lyötyä ja sitä kautta saatiin vähän otettu tuossa pelissä. Ja, aika hyvin kyllä, niin kuin valitsija Itävalo sanoi, että hän on ulkopelin kautta joukkueen kasannut, niin kyllä se aika lailla näkyy kyllä tuossa, että aika huikeita suorituksia tekivät tuossa koko yhdeksikkö ulkokentällä ja ehdottomasti kyllä myös täytyy nostaa Bukkari Patrikanen esille, että todella innoittavia syöttöjä kyllä hän tuli paljon. Mutta tämmöinen tapahtuma ja ihan mukava peli oli ja kai voitti lämmin. Hyvä, kiitoksia sitten lehdistön pelijohtaja Sani Österlund. Kerro oma näkemys pelissä, teille oli vähän vaikeampaa tuo tilanteen rakentelu. Niin, no 1/3 tilanne enemmän kuin kaverille. Ai. Vaikea se oli silti. Mutta kyllähän Patrikainen pääsi tossa hyvin meitä vastaan pelaaja. Niin kuin nämä useastikin nämä arvoottelut, kun nopeasti tullaan tuohon, niin yleensä lukkari pääsee vähän viemään kaaria, kun on epäselvyyksiä, että mitä levitellään ja mitä väärin huudetaan ja kaadettu vähän hiljaisia. Patrikaisia kunnia siitä, että oli kyllä siinä hyvä. No, en mä tiedä, mitä mä tästä sitten sanoisin. Kaveri kotiutti paremmin. Meillä oli vähän nollasvaikeuksia ainakin toisella jaksolla varsinkin, että tätä ei päästy kentälle. Kivaa näitä on pelata ja näittekaa toimia, kun on huippu-urheilijoita ja huippunaispesäpalloilijoita ympärillä. Kiva on toimia ja johtaa peli. Hyvä, kiitos. Sitten mennään Liiton parhaaseen tänään. Miia Karppanen, 1 tuotu kärkkäreistä, 4 onnistunutta 5 yrityksestä. Ja ulkopelikin oli niin kuin ihan mallikasta. Kerro vähän oma näkemystä pelistä. No, nämä on tämmöisiä, että ei oikein tiedä, että näissä voi sattua mitä vaan, että kun sä pelaat omaa joukkueenlaista vastaan ja näitä on kiva pelaat ja on tällä, että hyvä, että saa itse onnistumisia tähänkin, että ehkä tuolla oma joukkueen pelissä on ollut vähän vaikea tällä hetkellä, niin on hyvä, että saa tähän onnistumisen. Hyvä, kiitos. Sitten lehdistön paras tänään, Virpi Hukka. 1 tuotu juoksu, 4/6 kärkilyönnit ja siellä myöskin joudut kopparina aika lailla niin kuin peruuttelemaan ja ottamaan myöskin niin kuin koviakin koppeja. Et hyvä ulkopeli. Kerro vähän oma näkemystä. No joo, vähän vaikea. Tätä kauhulla odotin oikeastaan, että miten toi kakkospuolella sujuu toi kopparointi, mutta ihan mukin menevästi sitten meni, ettei tullut mitään hasardeja sitten. Ihan tyytyväinen. Hyvä, kiitos. Sitten meillä on täällä vielä normaali sarjapeli. Poikkeavasti kolmaskin pelaaja paikan päällä, eli kentän paras tänään Kaisa-Maija Ruusvall, ja kentän parashan pääsee suoraan tästä sitten myöskin edustamaan Itä-Länteen, tällä kertaa lännen joukkuetta nyt sitten Lukon paidassa kun pelaat, niin kerro vähän millä fiiliksellä Kouvola? Aika huikea fiilis. Mulla on sinä päivän synttärit, niin mä olen sinne päivä sitten. Joo, olen se ihan hieno. Oma pidettä peruttu. Niin. Joo, ihan. Kiva juttu. Ja huomenna sitten julkaistaan loput naisten ja itälänsi joukkueista, niin mitäpä luulet, onko Raumalta muita pelaajia lännen joukkueessa? No toivotaan. Mielestäni meillä on ainakin mennyt tosi hyvin tämä kausi tähän alkuun. Muutama vähän ihkeä tappio, mutta et meidän pakka on pysynyt hyvin sillä lailla kasassa ja ollut semmoista nousujohdanteista. Sitten mä ajattelin, että kyllä sieltä joku muukin sitten tulee kaveriksi aivan varmasti. No niin,
Hyvä Antti homma, Antti ei muuten. Niin, Antti Tytti ainakin. Kiitos. Onko tässä kohtaa lehdistöllä kysyttävää? Ei ole. Kiitos, lehdistötilaisuus on päättynyt. Mä ikäpä loppuun. Mä pitää vaan tämmönen. Ei oo.